tervetuloa sateeseen Takkulaan. Meillä muuttui pelimuoto. Eli siis Mikko haastoi meidät reikäpeliin, eli me pelataan ton kaverin kanssa, Jipen kanssa, niin reikäpeli. Meillä on Petterball ja Mikko pelaa ihan vaan omaa palloa. 9 reikää. Katsotaan miten käy. Ykkösväylä, tuttu, par 4, 270 metriä perille, iso bunkkeri edessä. Ja Jipe, heitäs tiitä. Teidän kahden välillä, se on ihan keskellä, miten silloin tehdään? Uusi heitto. No niin. Meille tuli aloitus, honorit meille, hyvä. No niin, ensimmäisenä vuorossa JP Auroilla. Mikkelsonina molemmissa käsissä hanskat. Hyviä lyöntejä. Sinne se pomppii, Satkulle. Siellä niin. Jes. Sikulla on paletti aivan sekasi. Tii paikalla. Ja Antti Silman avauslyönti. Ihan kammuksuttava lyönti, mutta sillä pelaa. Sitten Mikon vuoro, mailana rauta kolmonen. Nätti lyönti, pieni draw. Onko greenillä? Ei, sehän jäi lyhyessä. Onneksi kaikki tajus lyödä nyt suurin piirtein samalle puolelle väylää, eli tää kuvaaminen on vähän fiksumpaa. Eli JP aloittaa. Meidän joukkue nyt aloittaa vähän vaikeasti, eli 93 metriä jäi JP:llä. Kakkoslyönti maan tuossa pari metriä sen edessä. On hyvän näköinen. Ole mailla. Älä mene pitkäksi. Se on hyvä. Hyvä lyönti. No niin, ja Sikulla on semmonen 90. Aika samoin mestoilla oltiin. Hyvä lyönti, Antti. Jes, Mikolla on tämmönen bunun yli chippi. Menen täältä vasemmalta kuvaan. Kelpaa. Hyvä lyönti. Ja JP:llä birdie putti noin 10-11 metriä alamäkeen. Hyvä vauhti. Mene, osu. Hyvä yrkkä. Kerinä hole. Yes. Nätti. Aika rumasti. Antti Silman. Pirkkuputti. Tasottava pirkkuputti. Pitää mennä sisään. Ah. Ja menehän se. Se oli saletti. Hyvä Antti. Kakkosväylä, honorit pysy vielä meillä. Driveri unohtanut täkiin just. Niin on. Oi, se driveri olisi tähän melkein tarvinnut, se olisi mennyt vähän pidemmän. Häh? Ei se mitään. Siitä on hyvä jatkaa. Antti Silman, kakkosväylä, avauslyönti. Joutuu seiftaa Auroillaan vähän. Hörtti lei, sanon mä. Linja. On. No niin. Tää saattaa mennä sinne. Hyvä Siku. Ja Mikolta nyt. Kakkosväyläavaus lähtee vähän rohkeampaa hakea kuin edellä olleet. Se on aika nätti. Nätin näköinen, meneekö vasemmalta puhki? Ei mene. Siitä pääsee lyömään. Se on kiva. Ja pikku JP:llä on vähän matkaa siellä. Mutta
lähtee sieltä. Paari vielä taikoo meille. Hyvä lyönti. Hyvä osuma. Oikealla vähän. En tiedä onko vedessä. Siku on vähän ikävässä paikassa. Pitää kannatella nyt koko joukkuetta. Ihmiset, älkää heitelkö niitä nurkkiaina tänne. Onnistunut. Kylkeen, mutta kulma ei ole niin hyvä. Kyllä sieltä pirkun tekee. Kyllä sieltä pöydin. Siellä ei ihan hirveästi jäänyt matkaa nyt. Tuossa on amppari. Lippu tuolla helpos paikassa. Paljon näyttää? 155. 8 vai 9? Jes, kasilla lähtee. Ja sieltä se lähtee kallion yli. Varmaan joku 135 metriä. Hyvä osuma. Ei, oikealle bunu. Greenin bunu. Nyt ollaan isoja juttuja äärellä. Antti Siilman kolmas lyönti. Pitää saada kriini osumaan soltaan tulosta. 91 metriä. Älä mene sinne. Antti. Bunkkeri. Voi paska. Ehkä pahin mahdollinen tässä vaiheessa, mutta näistä selvitään. Nyt katsotaan, kumpi on bunumestari, Mikko vai Antti. Antti lähtee neljäs lyönti ja Mikko kolmas lyönti. Tällainen matka. Aika anteeksi antavainen, jos menee vähän oikealle, se tiputtaa ja pitkäksi, niin se tulee takaisin. Mene. No ei paha, kyllä siitä parin tekee. Ja Mikon kolmas. Kyllä. Tätä haettiin. Hyvä oli. Antti Siilman parputti. Aika tärkeä parputti. Muuten on hävitty tähän reikään. Ei ollut huono putti. Mikko lähtee pirkkuputtiin. No jäi mun mielestä vähän. Pistä nyt sisään, niin ei jäi jossiteltavaa. Ja noin, saletisti. Par kolmonen. Tosiaan 131 alamäkeä. On hyvän näköinen lyönti. Se on ihan dartti. Tanssilattialla pöydi paikalla. Sait spinnit. Nyt olisi sitten JP-fuora. Ylätasanteelle pitää laittaa. Siellä on minimissään paarit Mikolla jo. Nyt on ihan linjapallo. Ei vitsi miten huono pomppu. Se oli aivan täysin linjassa. No niin, Antti Siilman. Pitäis nakuttaa lipun viereen. Tunnetusti nakuttaakin. Katsotaan vielä nyt lyöntikin. Katsotaan. Kyllä, pisti vielä vähän lähemmäksi lippua kuin Mikko. Annettiin vähän painetta kaverille, niin sinne se lähti ja ei paljon juttele. Hei, me otetaan tää väylä. Ja pöörichippi JP:llä. Annoit hyvän mahdollisuuden. Mikolla pöydiputti. Ai. Valmis. Antti Siilman. Pirkkuputti. Täällä
Tällä putilla tulee väylä. Mene, ei jaksa. Jakoon meni, tai tasaukseen. Par nelonen, pieni dogleg vasemmalla. Just niitä puita kohti. Hyvä draw, se on ihan tasaisella siellä 90 metrissä. Hieno lyönti. Yes, hyvä linja. Se on siellä. Pomppi. Satkulla. Ja Antti Silman nelosväylä, avauslyönti. Se on liikaa vasu. Siinä on vähän vesiriski. Se ei varmaan löydy. Joo. Perhana. Ei se mitään, Antti. Noin, ja mä oon tuolla vasemmalla tuolla ryteikössä ja JPS. Nyt lätylle sitä palloa. Se voisi olla aika hyvä. Pompi oikealle. Ei pysähdy. Mutta pysähdy, mutta melkein greenillä. No niin, ja Lehtovuoren lähtee toinen lyönti 108 metriä lipulle. Siku on vähän eri tilanteessa tuolla. Katsotaan tätä taas. Sinne räsähti greenin etuosaan. Kyllä siitä on tekemistä pirkkuu. Pari jakoa todennäköisesti tämäkin. Ja täällä on Mikon pallo on tuossa alatasanteella. JP:n ylhäällä mulla ei löytynyt, joten nyt kaksi puttia silloin vahvoilla. Meillä on, se tuli talastoa vasemmalla. Alamäki putti, tai chippihän toi on. Mikolla on taas toiseen suuntaan. Tuo herkkä putti, mutta ei pelotella, ettei jää lyhyeksi. Saa äänitehosteet, jos menee pitkäksi. Kaunista. Mikko älä. Semmonen reilu 10 metriä. Pitäis olla ammattilaisella ihan tossa kiminen. Win a hole. Tule! Ja siellä! Come on! Honorit. Par kolmonen, 128 metriä tänään. Vesisadetta, ihan tyyni ilma. Millä lähet? Kasilla ajan. Jäi pahasti vasemmalle. Pahasti vasemmalle. Olin sanonut, että mä sain. Ja Antti Silma lähtee varmaan ysillä rakentaa tilannetta. Pitäis onnistua, JP löi vasemmalle. Siku aika saletti näissä onneksi. Kauhea osuma. Mene. Mutta se jäi sinne pelille. Niin sanottu Fabio. Elikkä fucking awful, but it's okay. On kuulemma lipulla. No sinnehän se hakee. Ja lipulla. Ja paranee. Loistava. Yes. Hyvin maalattu. Nyt on JP:llä. Nyt vaan se greenille. Ja putti sisään. Se on vähän niinku mennyt. Sitten kun lähtee pirkku chippi. Suht tärkeä. JP pelaa sitten sen vähän ulos tästä kamppailusta. Pitkä. No, kyllä se tosta paarin nakuttaa, mutta vähän vaikeeksi jätettiin tilanne.
Mikon lähtee pirkkuputti ja sillä saisi samalla väylän kautta reijän. Valmis. Paari sieltä tuli. Ja nyt ollaan siinä, että sikun pitää naulata paari sisään. Ja äsken jo sanoin, että nämä on tälle herrasmiehelle lähestulkoon saletteja. Ei riitä. Sitten olisi tasauschippi Auroilan pojalla. Laitahan sisään, niin saadaan peli jänneksi. No se ei kyllä tuu tänne. Ei. Par vitska. 400 ja risat. Mihin lähdet lyömään? Väylälle. No, niitä riittää tässä. Oikealle menee vähän. Sieltä on lyhyt matka. Nyt JP, pallo vaan väylälle, se riittää meille. No niin Antti, sit vähän pidemmälle kuin edellinen. Just noin, hyvän näköistä riuhtumista. Läpi kaikesta läpi, just tuota. Taitaa olla tuolla jossain, en oo ihan varma. Osa tulee. Kovaa korkealle ja pitkälle. No niin, hyvä. Se oli hyvä lyönti. Vai jopa bonus? Antin toinen lyönti. Siinä on taas koko joukkueen reppu selässä tässä. Mut luotto on kova. Elikkä väylä menee tuolla vähän oikealle. Nyt on hyvin paha sanoa tästä kuvakulmasta, mut kyllä me Antti se kolmen lyö päälle silti. Vai mitä Siku? Joo. Semmonen 150 metriä greenille. Mennään kuvat täältä sivusta, niin näkee mihin se osuu. Oi. Nyt oli huono. Vasemmalle pomppi. Tässä on Siku 80 metrin lyönti. Sellainen kriini, ettei mielellään pitkäksi ota lyö ja vasemmat tiputtaa aika helposti tonne notkoon. Ja vähän ilkeä paikka, mutta en usko, että on hätää. Oikealle. Älä jää vajaaksi. Se voisi olla hyvä. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Yes. Upea lyönti Siku. Yes. Saadaan siitä putti. Se oli tärkeä. No niin. Lähtövuorolla suht tärkeä chippi tässä vaiheessa. Vähän ajanut itteensä ilkeeseen paikkaan, mutta... Toi on just toi, mikä imasee ton tonne notkoon. Vaan tolle annettu nimeä, niin kun silloin niin tot tekemistä vielä siitä. Tässä on aika mielenkiintoinen maku tällä hetkellä. Katsotaan, minkälaisen lyönnin Mikko sit saa aikaiseksi. Ei huono ollenkaan. Sikulla pirkkuputti. Kunhan selittelyltään kerkeää, hyvin todennäköisesti naulaa. Voisi melkeinpä antaa jopa tämän, mutta pistää nyt puttaamaan ja videon takia. Käännä. Tule. Ai. Mitä hittoa? Ja tasottavaa paarputtia.
lähdetään rakentamaan tästä. Ja sata sadasta. Noin, päälle lyötävä par nelonen. Spoonilla lähtee Mikko. Nyt on kyllä hyvä. Nyt on hyvä. Jos meni punu yli, niin se on. JP. Nice and easy. Väylälle vaan. Väylälle. Kääntyy. Se on siellä. Hyvä oli. Pomppii väylän suuntaan. Mihin siku lähtee hakemaan? Vasemmalle tonne puiden vasenta palkkoiden koivuja. Mikä vaan tonne. Katsotaan päästäänkö lopputulokseen. Par! Meni vähän enemmän vasemmalle, mutta sieltä todennäköisesti vierähtää väylälle sieltä. Ei hätää. JP 115 metriä lippu tuolla takatasanteella. On hyvä lyönti. Olen mailla. Kyllä. Kyllä me se otetaan. JP 115 metriä lippu tuolla takatasanteella. On hyvä lyönti. Olen mailla. Kyllä. Kyllä me se otetaan. Tällä se lopputulokseen Mikko tuli. Green näkyy tuolla. Tässä on vähän tekemistä. Ja tekemistä jää jatkoonkin. No niin, tästä lähtee Lehtovuoren Pirkku Chippi. Tuonne lippu. Mene. Ja Jana rinteeseen. Sieltä tulee Antti. Missä lienee ollutkaan. Paariputti. Valmis. Ja kaksi puttia. Reijan voittoa, eli todennäköisesti nyt tapahtuu jotain hämmentävää. Kyllä se kestää, se on ammattiliigapelaaja. Miten sä voit jättää sen noin lyhyeksi? Sanoit, että on vauhdikusputti. Lähdön paikka. Never in doubt. Eli par kolmonen 134 metriä lippu edessä tuolla noin. Kaikki greenillä olevat ovat hyvin. Olepa mailla. Yes. Nyt siku kasiväylän avaus lyönti par kolmosella. Ai. Oho. Tää ei tarvi kyllä. Tää ei tarvi edes metsä. Se on niin tota. Teillä tietämättömillä, sanotaanko näin. Nyt on kyllä hyvän näköinen. Joo. Liian hyvän näköinen. Ei perhana. Ai. Wow. No niin, meillä on lähestulkoon satavarma Pirkku tässä oikeastaan molemmilla joukkueilla, mutta Sikun ajattelin näytöstyyliä pistää tuolta yhden chippipirkun sisään kanssa. No ei nyt pöllömpi, mutta ei se mikä Pirkku. Antti Siirman. Par putti. Vähän menee vasemmalle. Tohi ja vajaa. Se ei ole koskaan menossa. Kannas tähän niin rupee. Ylämäki putti. Tää pitäis laittaa sisään nytte. Jukka Pekanen. Kyllähän se sen varmaan toimittaa. Sellainen vauhti, että osuu kameraa, jos menee ohi.
hyvä oli vauhti. Pikolla pöydiputti. Reijavoittoputti. Keskelle. Hieno putti. Viimeistä väylää, var 4, 300, olisiko 80 metriä, ehkä 70. Näin pitäisi varmaan tehdä tähän vähän parempi kuin baari. Kumpikaan ikinä tehnyt birdie meistä tähän, niin hyvältä näyttää. On kyllä nätti lyönti. Satasen paalulla. IP täpäyttää pallon väylälle. No se ei ole nyt hyvä. Se on vasemmalla. Oppii vieläkin. Tien vieressä. Niin tärkeä avaus Antilla. Yksi ollaan takana ja tästä pitäisi ottaa reikä. Auroilla ryssi avauksen. Lehtovuori on hyvillä holleilla. Katsotaan mitä tekee silman. Oho. Kasetti on aivan sekasi. Four! Fouriksi. Voi paska! Tähän pitänyt saada joku tota... Ei meinaa olla tekemistä. Mut katsotaan, mitä keksitään. Nyt on vähän silman ja auroillani liemessä täällä vasemmalla. Tuolla on aika varma paari tulossa ja puiden yli vaan. Eihän siellä ketään ole enää edes. Noniin, sinne vaan osut palloon, niin katsot koko loppuun asti palloon. Se on siinä. Se ei ollutkaan hyvä. Se on siinä. Siellä Antti möllöttää. Jes, tätä tilattiin ja käsi siinä. Vaikka ei Antti näyttä, niin Anttihan on lähellä 50 vuotta, niin ei oikein terveitä päiviä enää. Jipe Aurola on siellä ihan omassa ympäristössä. Kolmoslyöntiä virittelee. Tähän greenille se nyt sadaan. Ei mitään tietoa. Mikola kakkoslyönti. Vasemmalle pomppii. Tippi hommi. Nyt on Antti osin hyvin tärkeä lyönti. Pelasti itseasiassa tänne ihan jees mestoille. Ai. Aika lailla kättelyn paikkaa, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Se voi tehdä kato ton poki, Mikko. Niin, todennäköisesti tekeekin. Nyt kuulemma laittaa Mikko sisään ja birdin ja sit meillä on peli selvä. Mulla lähtee tuolta nimittäin paari tuolta bunkkerista. Se on hyvä. Sä sanoit sen ihan hyvin. Annetaan ihan taputukset ja hei. Se oli hieno päätös. Kiitos pari. Kyllä me laitettiin hyvin kampoihin. Kiitos, oli tosi nätti. Kyllä. Ja hei voittajan kommentit vielä. Ei mitään, ei kauhean kummasta peliä ollut tänään, mutta riitti voittaa. Kyllä. Hauska matsi, otetaan uusiksi. Yes. No niin.